Joo, koklataan tällaista pientä ideaa, eli nyt meillä on kaksi eri kamerakuvaa tässä setissä. Sitten meillä on tuossa pöydällä erillinen mikrofoni, joka tallentaa meidän äänen. Ja puhetta oli, tai tuli kysymys tai jotain, niin jaha, kanoni putosi kelkasta. Otetaan suosta. Synkataan suosta. No niin, sitten syy, minkä takia läpsyttelin noita käsiä, niin pitää saada jonkun näköinen synkkimerkintä tonne äänelle ja videolle. Ja kun ei ole sellaista niin sanottua klaffitaulua, niin tehdään sitten käsiä läpsyttämällä. Kupletin juoni seuraava. Tässä on minun Hackintosh-kone. Näyttiksenä siellä on HD4850-mallia Club. Sitten siellä on 4 gigaa muistia ja näin poispäin. Ja tästä kyseisestä koneesta tuli nyt toi Thermal Rightin kuuleri kannibalisoitua toiseen, tai tuohon i5, mikä on tuossa vieressä. Niin tähän pitäisi vaihtaa sitten uusi kuuleri. Tämä nyt on mulla jokusen vuoden ollut käytössä. Tämä on aika mielenkiintoista seurata tuossa sivusilmällä tuolta näytöltä. Oma puhe hyppii ja pomppii. Täältä pitää irrottaa aivan kaikki. Tämä on ylimääräisiä ruuvoja. Eli tämä kyseinen lauta, niin tämä on joskus joltain. Tuliko lahjoituksena tai taisi jopa tästä jotain maksaa. Siitä hauska tällainen soket 775, että tukee myös DDR3. Tosin ei saa olla samaan aikaan DDR2 kanssa kiinni. Tämä on vielä tiukaa. Sinä pidät meitä vähän niin kiinni siellä. Sitten, mitenkäs sinä lähdet pois? Lähdetkö sinä silleen nätisti vai et lähde nätisti? Joudumme siis ottamaan tuon kiitletynkin jäljellä. Onko ollut ahkera asentaja vai laiska asentaja? Meidän onneksi me on ollut laiska asentaja. Unohdettiin tuo Bluetooth-kikku. Me saadaan meidän kuuleri täältä irti.
Elikkä voin siirtää kotelon lattialle. Tai penkille. Mutta kuitenkin. Pitäis saada pää irti täällä. Elikkä tää on alkuperäinen Thermal Rightin se, onkaan nyt black backplate vai millä nimeltä tätä nyt kutsutaankaan. Hän siirtyy nyt eläkkeelle. Tää vois vähän muutenkin putsata. Mitähän hopeaa me ollaan? Täällä on jotain hopeatahnahan tässä on käytetty. Eli tässä laudassahan meillä on kivenä Core 2 Duo E7500. Nyt sinne olisi tarkoitus laittaa sitten tällainen jäähy kiinni. Mikä meistä oli, sinä olit meistä se, mikä on avattu kertaalle. Kerran tällaista pyydettiin, niin tehdään sitten tällainen. Eli kuuleri on LC Power LCCC95 ja hinta oli niinkin paljon kuin 13 € sisältää postikulu. Nyt minä ymmärrän. Sitten asentamisesta. Tossa on tollanen muovinen klipsi. Elikkä jos nyt kun meillä on soket 775, niin sen kuuluu olla tuolla perällä. Jos olisi tonni 50 tai 1100 sarja, niin sitten se pitäisi vetää sitä tuohon ulos. Nyt laitetaan tähän toiseen kameraan sama homma. Eli 775 se on tuolla ja tuossa toisessa, niin se on sitten tuossa pompana. Ja asentaminen on niinkin simppeliä kuin, paitsi että sinä et tule niin päin. Sinä tulet niin päin. Jolloin me saadaan tämä tähän näin päin. Toivottavasti se saadaan sitten. Tutkaillaan vähän. Onko se mahdollista? Ei ole. Eli ottaa tuohon kantaa niin sanotusti kiinni. Mutta joo, tämä tulee tähän näin. Sen jälkeen meillä on tällaisia töröjä.
Mä töröt vaan rusautetaan tästä läpi. Tai klipsit, tai mitä nää nyt onkaan. Sitten se olisi niinku siinä. Pohjasta ne tulee läpi. Sitten seuraava vaihe. Olisi ollut kiva, kun tänne olisi voinut asentaa näin päin. Seuraava vaihe, täällä on pohjassa suojamuovi, otetaan se pois. Sitten siellä on valmis tahna. Sitten täällä on tällaiset kiinnikekorvakkeet, mitä vähän löydetään. Jolloin tämä sitten asettuu tähän tälleen nätisti. Sitten sellaista tahnaa sitten, että huh. Sitten kun se on suurin piirtein paikallaan. Meisseli kauniiseen käteen ja kiristellään. Kiristellään sitten niin kauan aikaa, että sieltä tulee metalli vastaan. Sitten se niinku sit jämähtää niinku sit siihen. Noin. Elke puhalli. Puhallin omalle paikalleen. Tämän jälkeen tämä kyseinen komeus pitäisi murjoa takaisin tuonne koteloon. Palataan sitten siinä vaiheessa, kun on emo tuolla laatikossa. Siinä se nyt olisi. Jotain lähti käyntiin. Sillä on jonkinasteinen disko. Sitten aletaan depukkaamaan, että minkä takia meille ei tullut kuva. Tuli. Siellä on vähän ylivolttia. Vähän niinku perhanan paljon. Katsotaan lähteekö meidän käyttöskäynti. Ui. Se tuntuu pyörivän ja pörräävän siinä. Ja vielä se on. CPU, Core, näyttäisi olevan 38. Taas pakkaillaan porkorossoa ja lämmöt on 71 maksimi. Nyt sitä on huuateltu jonkun aikaa ja tähän se nyt on huutanut ihan sopivasti.
Ja lämmöt on sit, niin kuin mitä toi emo ilmoittaa, niin kivunut tuonne 78 asteeseen, eli pikkasen liikaa suomeksi sanottuna. Joten siis, nyt on 79. Joko meillä on huono kontakti, huono kontakti tai jotain muuta pientä kivaa. Tai sitten me laitetaan tonne vehkeeseen vähän lisää puhallusta. Katsotaan miten se vaikuttaa. Vaikuttaa tähän projektiin. Elikkä vedetään käynnistetään kone uudelleen ja katsotaan, että mitä meidän BIOS sanoo lämmöistä. Tietty voisi katsoa pari asiaa. Palataanpas. Palataanpas hetken päästä astia. Hieman joutu Gigabyten emoa, eli tuo piirisarjan puhallin, mikä näkyy tuossa. Joutui vähän siiliä taivuttelemaan, että sai ton prossujäähyn näin toisinpäin. Sitten on laitettu kytketty tonne puhallin tonne takamaski, niin katsotaan miten vaikuttaa tuohon lämpötiloihin. Sitten vähän puotettiin jännitettä alaspäin, niin katsotaan. Katsotaan. Palataan hetken päästä. No niin, tuuletin käännetty 90 astetta ja mielenkiintoista havata. Tällä hetkellä tämä enkoodaa 3 kertaa niin nopeasti kuin aikaisemmin. Eli FPS on tuolla 106-110 tai 100-106. Ja aikaisemmin tämä jauhoi jotain 33 sillä vanhalla tai aikaisemmalla kiinnikkeellä. Ja sitten kun mennään katsomaan noita lämpöjä tonne. Eka kore 51-52, toka kore on 46. Joko meillä oli äärimmäisen paska kontakti, tai sitten tämä kone tykkää siitä, että siinä on tuollainen läpipuhallus ja sitten siellä takamaskissa on toinen cooler tai toinen puhallin. Elikkä kannake irti tai cooleri irti, kannake irti. Käännetään 90 astetta. Kannaketta ja elikkä nyt se niin kuin on noin. Mikään hiljainenhan se tällä hetkellä ei oo. Mutta. Tuntus peuhaavan. Miepäs otan itse asiassa ton takamaskin puhaltimen vielä irti ja ajan yhden testin. Katsotaan mihin noi lämmöt karkaa sille. Nyt siellä ei ole takamaskin puhallinta päällä. Tämähän on jopa miellyttävän kuulonen. Eli sama kuuleri, sama setuppi, takamaskin 120 flekti otettu irti. Ja tää lähti nyt jauhamaan ja lämmöt pomppaa 52-48. 53 ja annetaan tuonne jauhaa tuonne 60-70% ja katsotaan sitten, että mitä meidän lämmöt näyttää silloin. Eli jotain ehkä kiinnostaa meidän testisetuppi, niin siellä on tällä hetkellä Core 2 Duo E7500, jossa stokkikellot muistaakseen on, no mitä tuossa tulee, 11 kertaa
11 kertaa 266, eli siellä on 2930 MHz. Ja tota, nyt siellä on 11 kertaa 333, eli tulee kokonaiskerroksi, niin kuin kelloiksi tulee 3660 MHz. Ja tota, ylijännitettä siellä on aika reippaasti. Eli tällä hetkellä on BIOSista rätkästy 1.4 volttia. Kun jotain 1.28 on se, mitä... 1.28 volttia on se, mitä tuo prossu normaalisti vaatii. Ja tosin tuo kyseinen, tämä kyseinen gigabyten lauta, niin tämä antaa vähän alivolttia, eli tota... Eli siellä ei joku jotain 1.35 tai jotain sellaista, siellä on jännitteet, mutta palataan hetken päästä. Tällä hetkellä lämmöt on 56/50, eli tuollaista 4-500 korkeampi kuin tuossa aikaisemmin. Mutta toisaalta 22 astetta vähemmän kuin kuin tuo kyseinen kuuleri oli toisinpäin asennettuna. Nyt saa olla tarpeeksi lähellä. 86% pakattu. Pari minuuttia kestäisi vielä. Ja nyt on niinku perkkä toi kosmokuuli tuolla. Ja tota, lämmöt asettunut tollasia kuin 61 ja 56. Eli minkä takia tuossa on kaksi lämpöä, niin siinä on kore 1 ja kore 2. Hassua, että niissä on noinkin paljon lämmössä eroa. Ja tota, mielenkiintoisena seikkana on se, että oliko siellä oikeasti noin huono kontakti sitten alkujaan, kun ihan alussa, niin sehän oli 78 celsiusta, kun se kuulari oli vähän toisella viisiin. Ja tää nyt ei niin loppupeleissä, nyt kun mennään metrin päähän tosta koneesta, niin tota... Toi nyt ei oo edes ikään ihan kauhean hirveä toi ääni. Kyllä, mutta, palataanpas hetken päästä astiaan. Eli Cosmocool LCCC95, niin tota... Vähän, en mä tiedä, ristiriitaisia tuloksia. Kyseisen kuulerin hinta 13 € postikuluineen. Postikuluineen ja tota... Suht ok. Tälleen äkkiseltä. En tiedä varsinaiseen koneeseen, en ehkä välttämättä sitä hankkisi. Elikkä hankki sellaista kuuleria, missä on vähän isompaa ropellia, niin saa vähän hiljaisemmaksi. Positiivinen seikkana tässä tuuletin on kiinni rautalangalla. Elikkä jos ei ole ihan niin lämpöä tuottava kivi niin tota... Niin. Kyllähän se menee. Ja tota... TDP-arvo niin tota, maksimissaan 130 wattia, mitä toi pystyy hukkaamaan. Ja toi allekirjoittaneen prossu, niin tota, se taitaa olla 65 wattin. Se sitten eri asia, mitä se noilla jännitteillä puskee sitten niin kun watteja jatkuvasti pihalle, niin... Niin. Ja toinen seikka on se, että LC Powerin sivulla kuulerille väitetään, että se painaa 422 grammaa.
mukana tulevassa manuaalissa sanotaan, että painaa 288 grammaa. Fyysiset mitat ovat kutakuinkin samat kyllä. Noise-leveli, sitä ei edes nettisivuilla mainita. Paketin kuulerin mukana ei tule lämpötahnaa. Manuaalissa niin sanotaan, että siellä lämpötahnaa olisi, mutta toisaalta ihan hyvä. Eipähän jää niitä ylimääräisiä lämpötahnapusseja. Pusseja saa sitten sellaista tahnaa kuin haluaa. Tai itse asiassa onhan siinä kuulerin pohjassa lämpötahnaa. Aivan, kyllä. Eli onhan siinä lämpötahna mukana. Se on vaan suoraan siinä kuulessa kiinni. Ja mitä huomioita vaan, niin asennuksen kanssa kannattaa huomioida se, että todennäköisesti kannattaa käyttää kertaalleen se kuuleri irti ja lätkästä sitten takaisin, niin huomaa, että kontakti on ok. Sellainen 13 euron ropelli. Hintasekseen hyvä, parempi kuin Intelin tällainen stokkiräikkä. Huomattavasti parempi. Äärimmäisen miellyttävä vaihto, eli jos testailee, niin mukavampi tästä on aina, kun rossun pystyy esimerkiksi 7-5 kannassa niin vaihtamaan. Irrottamaan, löysää vaan kahta ruuvia, niin pystyt vaihtamaan noin prossun sitten kannasta. Eli saat siilet kiinni, niin ei tarvi aina noita klipsejä irrotella. Sellainen. Halppiskuulareita, jos kaipailee, niin tossa on nyt ainakin yksi varten ottava vaihtoehto. Tosin 7 euroa tai 10 euroa, kun laitat lisää, niin alkaa löytyä valikoimaa sitten vähän toisella viisi. Mutta tällainen, nythän se tuli testattua. Todennäköisesti tollanen päätyy myös tuonne Media PC:seen, tuonne makuuhuoneeseen.